Siellä on rekki päällä. Ai ja. Miten siellä nyt tuhkakuppit voi laitaa? Miksi sä voi polttaa? Hei! Miksi sä voi muka polttaa? Onko se kielletty? Oh. Siinä on sulle. Siinä on mulle. Mä juon nyt kun mä join jo. Ai ei, tuon juo. Älä. No niin. Täällä sitten on. Mahtava. Helle. Mahtava. Helle on ihan mahoto. Mitähän siellä lupas säätiedotus, niin kello 15.27 astetta. Ja sitten lupas tuossa kello 21.28 astetta. Kun se illaksi tyyntyy, niin se vaan kuumenee. Ei täällä ole mikään, mutta meillä on nyt tää ovi auki ja läpiveto tässä. Ja tää oli niin kuuma tää auto. Että joo, ei täällä olisi ollut mikään, ellei saa läpivetoa päälle. Saunassa. Kyllä onneksi pikkasen käy tuolla virkistävä ilma. Että tuota noin niin. Joo, minä koostin sen huippuhienon älytelevision. Siinä on ollut ongelmia nyt sitten. Siis oli niin ihana, kun mä laitoin sen ulkona sen kiitolevisen, niin se toimi kuin junan vessa. Oli hienosti toimi. Yksi, kaksi täysin pimeänä. Montahan päivää se nyt oli se äänityshomma pimeäsi. Olihan se nyt muutama päivä. Joo, ei suostu äänittää ja sitten minä soitin kaikki Samsungin tukiin ja on se jännää nykyään, kun ne soisin tukiaan on nämä television numerot sieltä ja nämä, niin ne ohjas sieltä puhelin käsin mun television. Ne sammutti sen kokonaan ja sitten ajovat niinku uudestaan tämän sitten koko ajurihomman siihen sen television käyttöönotto. Mutta ei se sitten mieksen joudun. Ja sitten piuhat irti 20 minuuttia tavallaan ilman piuhaa, niin sitten itse joudun sen taas uudestaan laittamaan sitten. Sitten tulee näitä salasanoja, ja mitkä on mulle niin vaikeita, minä niistä ymmärrä mitään. Ja saan onneksi ne kierrettyä sitten. Kaikille täytyy olla salasanat ja kaikki. No, minähän ajattelin tänään sitten, ja yleensäkin ajattelin, kun tässä automaattiset päivitykset, mikä tietokoneeseenkin. Se on pakko olla, se päivitys on vääntänyt sen joku päivitys sillä lailla, että se ei enää tunnista sitä tallennuslaitetta ollenkaan. No eikö tänään sitten kikanttiin sitten valittamaan siitä, ja kyllä ne sanoi siellä, että ne alusti sen vielä kerran sen kiintolevyn. Sanoin, että kiintolevyssä ei ole mitään vikaa. Sanoin näin nykyään telkan, että just pitäisi tämä kiintolevy käydä siihen. Ja nyt tässä kävi samanlainen juttu, niin kuin mä olin oikeassa siinä, nämä hemmetin päivitykset. Ne veti pimeäksi sen, mutta nyt kun mä laitoin uudestaan sen gigantin reissun jälkeen, siellä tuli se mahdollisuus, että päivitä. Joo. Ja sitten rupesi toimimaan. Taas rupesi toimimaan ihan täysin. Eli tässä on nyt sama, niin kuin näissä Windowsin päivityksissäkin, niin ne tekevät joku päivityksen esimerkiksi torstai. Ja perjantai lauvan tulee pienpäivitys. Sen takia, jolla ne korjaa näitä päivityksen tekemiä virheitä, että se ei olekaan. Siis ne korjaa. Tässä oli ihan sama juttu tässä tälleen. Mutta nyt on hyvä juttu, hirveän kallis telkka ja nyt pelaa. Että kyllä mä olin pettynyt, että nyt sain äänitykseen kaikki äänitykset pelaa. Minä aina haluan noita uutisetkin, niin mä haluan katsoa just silloin ne kello 18 uutiset, kun haluankin. En minä halua niitä kello 18 katsoa. Mä katson ne milloin itselle sopii.
Ja sen takia mä aina äänitän sen nää lyhyemmät kello 18 uutiset, kun nää pitemmät kello 21 pääuutiset, kun tää lyhyempi propaganda ja aivojen pesupätkä, niin kun, eikö se ole parempi, että sit on niin vähemmän aikaa, kun et sit ois vielä pitempää sitten. Niin kun näistä pitkissä uutisissa sitten. Joo, tällaisia meikäläinen. No, puhutaan nyt syksyn suunnitelmista. Syksyn suunnitelmista puhutaan ja meillä on reissu sitten. Joo. Ja ei mennä. Tarkoitus oli mennä tonne Helsingin Travemundeni, ois siitä päässyt, mutta siinä oli hinta tuli, se on yhteen suuntaan varmaan 1200 euroa. En lähde maksamaan. Niin otettiin Viikin lainille ja matka Turusta Tukholmaan. Sitten miten ne? Viikin lainille. Elikkä ne on Viikin lainilla nähnyt, että mä oon käynyt Winlasin sivuilla. Että ne paljasti niinku itse. Ai sittenkin Viikin lainilta. Kyllä ne meitä vakoilee tuolla netin kautta. Että. No, tää oli 530 euroa edes takasi. Ja ruuat, hytit, kaikki kuuluu siihen. Kun taas on ollut yhteen suuntaan 1200 tää Winlase. Mun auto, kun tää on niin pitkä, niin se maksaa niin hemmetisti sitten. Niin otettiin se ja me lähdetään sitten reissuun jossain välissä syyskuun alkupuolella. Ja Joo. Mitä se Anne odottaa nyt sillä matkalta, laivamatkalta esimerkiksi? No, se on mulle se tärkeä se ruokailu siellä ja... Joo. Ja sitten, että saa nukkua hyvin. Joo. Justiinsa. Eikä muuta. Joo, ja yritetään nukkua se yö, mitä vähän saadaan nukuttua sitten, kun se on jo aamupuoli 7 on Tukholmassa. Ja se viikon päivä on... Lauantai. Ei ole sunnuntai aamu. Kyllä siellä Tukholma on aika tyhjä. Kun lähdetään ajamaan, että se on kiva, että Tukholmasta päässään varmaan aika äkkiä sitten eroon kyllä siinä. Ei kauan nokka tuhise siinä. Joo, ja sitten voi olla, että se olisi sitten, jos nyt on esimerkiksi 4 tuntia nukuttu, niin kyllä meidän jossain täytyy vaikka kahvit juoda ja viimeksi on kahvit ja sitten viinari. Niin, mä nukun 2 tuntia, levätä täytyy. Yhtä en tiedä missä yöt ollaan. Ja Miramare on se kohde, mihinkä me mennään. Siellä on niin paljon nähtävää meillä katsottavaa, kun on netistä katsonut. On vaikka mitään sukellusvenemuseoa, mitä missä ei ole vielä käynyt. No kalakauppa. Joo, Hellingenhaven kalakeskus. Se on ehdottomasti sitten, että voisi ottaa paella ainekset sieltä. Katkarapuja ja ilman muuta. Paellaan. Riisi kannattaa ostaa Suomesta, koska siitä on ulkomaan kielellä ne riisit siellä, niin kuin Saksan Lidleskin, ei niitä osaa ostaa oikein sitten. Kannattaa ottaa Suomesta mukaan riisit. No mitäs tässä muuta oli sitten, eihän tässä sen kummempia ole kuin... Olis tää matkailuautosta asia ollut, että oliko tää nyt kannattavaa sitten ostaa tätä tällainen pientulonen eläkeläinen, niin kyllä mä oon, tätä on nyt 20 vuotta harrastettu. Kyllä mä sanon, että erittäin kannattava juttu, kun tämähän ei ole mikään ökyauto. Niin kuin joku sellainen. Tässä on kyllä noita lisävarusteita, mutta ne on sitten niin hirveän hyödyllisiä. Esimerkiksi sängy.
Ykköstilaa sängyt, pakastin jääkaapit, suihkut, WC:t. Kaappitilaa vaikka kuinka paljon, lattialämmitykset. No kaikki, no en tiedä lattialämmityssä nyt sattui tässä autossa olemaan. Tällaiset tohvelit olisi kyllä käynyt ihan samalla lailla. Että. Mut ei sellainen ökyauto tämä ei ole, vaan käytännöllinen. Nee. Tässä ne 200 000 mersuun pistetään porukkaa istumaan, niin tunnin päästä, vaikka olisi kuinka hieno mersu, niin tunnin päästä kyllä joku haluaa jo parkkipaikalta ulos siitä. Kauhaa täällä. Matkailua vasta ruvetaan tunnin päästä pääsee vauhtiin. Joo. Ja sitten tämä harrastus. Siellä on tullut ystäviä, kavereita paljon. Jari Siltalat ja Vesa Kaarti, Jaana Kaarti, Rallu Justu Mediasta ja keitä näitä nyt on, niin on sellaisia tullut, sellaisia netti, vähän niin kuin nettikavereita. Ja sitten video tehdään. Ja sitten on tämä videoarras on tullut tämä matkailuauton myötä ihan. Että. Ja varmaan tuolta vähän inspiraatio on saatu Jari Siltalalta ja kaikilta näiltä tutuilta sitten, jotka tätä harrastaa. No, mitäs muuta tässä? Ei tässä muuta. Ei ole mitään muuta sanottavaa. Nyt on onneksi äänittelee meille se televisio, kun ne uutiset. Voidaan katsoa uutista. Ja minä avaan sulle tämän oluen nyt. Ja ei mitään muuta, kun otat paukut ja... Terveydeksi. Terveydeksi, pop. Juu, että ei tässä nyt muuta voi sanoa. Kyllä tää on hieno homma. Tää on niin laiffi. Laiffi homma. Joo. No niin, tässä tää pätkä tällä kertaa sitten. Missäs tää sammutetaan? Tuolta.